mukana, mutta mun mielestä kun ajatellaan sitä, että kuntien palveluita karsitaan, pitäisi karsia tämän päätöksen mukaan 1 miljardilla eurolla, niin se summa on niin suuri, että tällä hetkellä ainakin musta tuntuu, että me ei millään pystytä karsimaan niin paljon. Että sitten me mennään jo siihen hyvinvointivaltion niihin perusvelvoitteisiin ja itse nyt näkisin, että paras ratkaisu on ehkä myöntää se tosiasia ja todeta, että ei pystytä karsimaan näin paljon. Tässä tilanteessa nyt, kun on niitä YT-neuvotteluita joka toisessa lehdessä tai jokaisessa lehdessä, kun avaa ja lukee, ja on työttömyyttä ja on niin kuin kunnilla taloudellisia vaikeuksia, niin se on pienempi paha ottaa valtiolle lisää velkaa ja käyttää sitä elvyttämiseen, kuin se, että lähdettäisiin nyt Kreikan tielle siinä mielessä, että poliitikot tekee huonoja linjauksia. Eli jos lähdetään siitä, että kiristetään liikaa, niin silloin siitä tulee niin kuin se laman kierre vaan syvenee. Ja siinä mielessä toivon, että Suomenkin näkökulma voisi olla se, että ja hallituksen lopputulos, että todetaan, että ei pystytä. Mutta nyt on se vaihe, meillä Vasemmistoliitollakin oma työryhmä, joka katsoo läpi niitä kuntien velvoitteita, että onko siellä jotain semmoisia, mitä me voidaan esittää karsittavaksi. No esimerkiksi se, että kunnilta otettaisiin omaishoidon tuki pois Kelan maksettavaksi, se voisi olla yksi kuntien tehtäviä vähentävä ratkaisu. Tai että otetaan toimeentulotuen perusosa maksattaminen pois kunnilta ja laitetaan Kelan maksettavaksi. Että sillä jo kevenee se kuntien tehtävä. Mutta tällä hetkellä mä oon sitä mieltä, että Vasemmistoliiton tehtävä siellä hallituksessa on nimenomaan olla vahtimassa, ettei tehdä huonoja ja harkitsemattomia päätöksiä. Ja olla sanomassa se, että täytyy niinku katsoa, mikä on kuntalaisten kannalta se paras ratkaisu ja kansalaisten kannalta ylipäätänsäkin. Ja kuten tuossa aloitin, niin näitä esimerkkejä siitä, että mitä ei olisi tullut hallituksen päätöksiksi, jos Vasemmistoliitto ei olisi ollenkaan ollut hallituksessa, niin ne on just sellaisia arkipäivää vaikuttavia asioita, jotka on parantanut ihmisten toimeentuloa. Ehkä näiden sosiaalipuolen ja puolustuksen lisäksi niin voisi todeta, että muun muassa opintolaina olisi varmasti tullut lainapainotteiseksi. Ja se olisi vähentänyt sitä, että kaikilla nuorilla olisi tasavertainen mahdollisuus saada sitä opintorahaa. Ja se, että opintorahaakin ollaan sitomassa indeksiin, niin se on niin kuin nimenomaan, ne on Paavo Arhimäen vastuullakin vielä ne asiat. Ja jos me ei oltaisi oltu hallituksessa, niin ei sitä olisi tullut, vaan meillä olisi ollut sellainen lopputulos, että pitää opiskella lainarahalla ja sitten sehän laittaa totta kai nuoret ihan eriarvoisen asemaan. Hyvätuloisten vanhempien lapset olisivat saaneet kotoa apua ja sitten vähävaraisten ihmisten lapset olisivat joutuneet ottaa sitä lainaa sitten ja maksaa sitä sitten pois tämmöisessä tilanteessa, jossa työpaikat ei ole varmoja. Ja sitten ihan pari sanaa vielä tästä. Aloitin tästä kertomasta, että meillä on tämä kansanedustajien kiertue, mutta nyt me huomattiin, että tämä osuisi aika hyvin tähän eurovaaleihin ja tämmöisenä alkuherättäjänä. Ja Vasemmistoliiton kansanedustajista, jos mä nyt oikein laskin, niin jo 5 on lähdössä mukaan eurovaaleihin ja muitakin niin kuin ehdokkaita on asetettu. Ja syynä siihen, että meidän kansanedustajat on lähdössä, niin on se, että ollaan huomattu, että se on tosi huono juttu, että Vasemmistoliitolla ei ole omaa europarlamentaarikkoa. Ihan sen vuoksi, että paljon niistä asioista päätetään nimenomaan niin kuin samalla tavalla siellä europarlamentissa tehdään niitä valmisteluja ja päätetään kuin eduskunnassa. Eli itse asiassa, jos ajatellaan niitä paikkoja, missä tehdään ihmisiä koskevia päätöksiä, niin se on kunnanvaltuustot, kunnanhallitukset, se on eduskunta ja meidän maanhallitus, mutta ihan samalla tavalla se on se europarlamentti. Eli se on yksi päätöksentekopaikka ja tilanne on siinä mielessä aika huono. Et jos ajatellaan tällä hetkellä koko Suomen kaikista europarlamentaarikoista 13, ainoastaan yksi
on ylipäätänsä jonkun vasemmistopuolueen jäsen, eli Liisa Jaakonsaari. Eli tilanne on tämä, ja kuitenkin ajatellaan poliittista kenttää ja meidän niin kuin mielipiteiden jakautumista, niin eihän se ollenkaan vastaa sitä, mitä suomalaiset ajattelee. Ja en tiedä, vaalit on tietysti siinä vaikeita, että se on valtakunnallinen vaali, ja meillä perinteisesti ihmiset on suhtautunut aika paljon niin, että ei niillä vaaleilla ole väliä, mutta kyllä niillä nyt vaan valitettavasti on väliä. Ja ihan pari sanaa niistä teemoista, millä tavalla sitten lähdetään niihin europarlamenttivaaleihin, niin kyllä se on se, että meillä pitäisi olla sellainen Euroopan unioni, joka ottaa niin kuin ihmisten asiat ensisijaisesti ja vastaa sitten niin kuin nämä markkinavoimat ja talous. No, talous totta kai vaikuttaa niin kuin hyvinvointiin ja vaikuttaa siihen, mitä on työpaikkoja. Mutta tällä hetkellä niitä ratkaisuja tehdään nimenomaan yritysten ehdoilla ja yrityksen niin kuin mahdollisuutena toimia. Ja se ihmisten arkipäivä on jäänyt sieltä pois. Ja yksi keino, miten siihen voitaisiin puuttua, on se, että tällä hetkellä Euroopan keskuspankilla on velvollisuus vahtia inflaatiota, hintavakautta, mutta jos se muutettaisiin niin, että Euroopan keskuspankin työtehtävänä olisikin vahtia esimerkiksi työllisyyttä, niin silloin, ja jos jossain maassa työllisyys heikkenee ja työttömyys kasvaa, niin silloin komissio puuttuisi siihen ja sanoisi, että hei, ei näin voi tehdä, teidän täytyy elvyttää ja pitää huolta kansalaisten työllisyydestä ja toimeentulosta, niin kun nyt pitää vahtia sitä valtion velkaa ja inflaatiota, niin nämä on sellaisia keinoja, jos on riittävästi poliittista voimaa vasemmistolla, niin niihin saadaan muutos. Ja toinen on esimerkiksi se, mikä näkyy valitettavan paljon esimerkiksi kerjäläisongelmana, että kun Euroopan kaikki maat ei huolehdi riittävästi, että jokaisella ihmisellä on sellainen minimitoimeentulo, niin silloin jos velvoitettaisiin kaikki Euroopan maat huolehtimaan siitä jo omaa